Mieli on elämässämme ainoa asia, joka on vain meidän. Mitään sen henkilökohtaisempaa ei ole. Näin kirjoitetaan kirjassa Error mielen häiriöitä, joka julkaistaan ensi kuussa eli helmikuussa. Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa kirjailija, toimittaja Elina Järvi sekä muusikko Aleksi Laiho. Huomenta. Huomenta. Elina, tässä kirjan alkutekstissä, sitä ei ole siis vielä julkaistu, mutta pääsin silti tutustumaan kirjaan, niin sanotaan, että puolet suomalaisista sairastuu jonkinlaisiin mielenhäiriöihin elämänsä aikana. Ja nyt näitä tarinoita on koottu kirjaksi. Oliko helppoa saada ihmiset kertomaan näitä tarinoita? Alkujaan mulla oli semmoinen pelko nimenomaan siksi, koska aihe on äärimmäisen henkilökohtainen, että haluaako ihmiset julkisesti kertoa tämmöisistä asioista, ja vielä kun he esiintyvät Olkapoppiuksen taidekuvissa kirjassa, että he ei ole minkään, niin kuin, ei ole anonyymi tarina, vaan tosi niin kuin, todella ihmiset laittaa sielunsa tässä peliin ja avaa itseään, niin jännitti, että onko tällaiseen mahdollista saada ketään mukaan. Mutta mä oon ollut tosi yllättynyt ja mykistynyt siitä, miten rohkeita ihmiset on ja miten uskomattoman hienosti nämä 15 ihmistä on laittanut itsensä likoon nimenomaan siksi, että keskustelu yhteiskunnassa lisääntyisi, tabut murtuisi ja erilaiset tarinat saisi äänensä kuuluville. Aleksi, sinua on tituleerattu maailman parhaaksi kitaristiksi, mutta tässä kuullaan sun elämästä pikkusen erilainen tarina. Miten sun tarina päätyi tähän kirjaan? No se päätyi oikeastaan silleen, että me tehtiin Elinan kanssa haastattelu aivan muissa merkeissä, siis johonkin musiikkilehteen. Hän sitten vaan mainitsi, että sillä on tämmöinen kirja progis meneillään, ja sitten jäätiin sitä juttelemaan tästä aiheesta. Sitten se jotenkin lähti liikenteeseen, että Elina sitten niinku pyysi, että, tai heitti idean, että, niinku, että mitä jos tulisit messiin tähän, että olisiko huono. Ja sitten se oikeastaan lähti. Eikö sulla tullut yhtään sellaista, että enhän mä nyt voi tosta puhua tai kertoa, mikä olisi äärimmäisen inhimillinen reaktio myös? No ei oikeastaan, koska siis kyllä mä oon melkein aina ollut suhteellisen avoin kaikissa haastatteluissa niin kuin kaikista mahdollisista asioista. En mä ole ikinä hirveästi silleen kursaillut tarinoiden kanssa, mutta totta kai siinä niin kuin piti miettiä moniakin asioita, että minkä takia nyt lähinnä, että minkä takia tätä nyt ei kannattaisi tehdä, mutta sitten kun mä kuulin vähän enemmän faktatietoa Elinalta, että mikä tässä kirjassa on, mikä on se homman nimi ja että tämä on ihan oikeasti tämmöinen, mistä voisi olla jotain hyötyäkin jopa tähän, just tähän aihepiiriin liittyen, niin kyllä mä ehdottomasti silleen, että jos tämä mun tarina voi ensinnäkin jollain tavalla inspiroida jotain vaikka nuorta ihmistä lopettamaan itsensä viiltelemisen tai itsemurha-ajatuksia, niin se riittää mulle, että se on ihan täysin. Se on hyvä syy lähteä mukaan. Siis nämä molemmat, mitä sä mainitsit esimerkkinä, viiltely, itsetuhoiset ajatukset, ne on ollut sun elämää. Joo. Ja siellä on siis aika dramaattisia taustatekijöitä, siis esimerkiksi tämmöistä vainoamista. Joo, kyllä. Siis pysäyttävä tarina, kun sen luin. Mikä tuli ensin? Oliko sulla ensiksi paha olla ja sitten sun elämään tuli tällaisiakin elementtejä vai miten se tarina meni? No siis se kaikki tavallaan lähti vähän kertymään siitä, kun rupesi tavallaan mä nyt menemättä nyt enemmän tai liikaa yksityiskohtiin, mutta silleen vähän jouduin vaikeuksiin ja sitten tuli näitä vainoamisjuttuja ja siitä se oikeastaan alkoi se mun henkinen alamäki, tai en tiedä mikä seikkailu sen tulikaan, mutta siis et silloin rupesi tapahtumaan ja tapahtui aika nopeasti. Mutta en mä tälleen niinku jälkeenpäin katsottuna, niin mä koen sen kaiken vaan positiivisena, koska jos mä en olisi käynyt kaikkea läpi, niin en mä olisi myöskään esimerkiksi niinku just tässä siitä kertomassa, tai en mä olisi kirjoittanut sellaista musaa, mitä mä oon kirjoittanut, joten kaikki noin negatiiviset asiat, mitä ikinä on tapahtunut, niin mun mielestä niitä kannattaa vaan vaalia ja käyttää jotenkin hyväkseen. Ja ainakin jotenkin mä oon sen opetellut ainakin, että mä pystyn käyttämään niitä hyväkseni siis mun duunissa. Aivan. Onko tämä Elina sellainen säännönmukainen tai tyypillinen tarina kirjassa, että on koettu jotain äärimmäisen ahdistavaa, raskasta, mutta sitten sen pystyy kääntämään myös voimavaraksi? Onko siellä enemmän tämän tyyppisiä tarinoita? Mun mielestä jokainen tarina on äärimmäisen voimauttava, että ne on, tarinat on raskaita, että nämä elämän kohtalot on hyvin niin kuin puhuttelevia, mutta ihmisen voima tulee äärimmäisen niin kuin hienolla tavalla esiin näistä, että tarinoissa
nousee esiin ajoittainen tahto kuolla, mutta ennen kaikkea ihmisen voimakas tahto elää. Ja jotenkin se tosi hieno puoli näissä tarinoissa on mun mielestä se, että jokainen ihminen on tosi erilainen. He on erilaisissa elämäntilanteissa ja heillä on erilaisia diagnooseja. Ja nimenomaan sen takia mun mielestä hienoa, että julkisuuden henkilöt on rohkeasti lähtenyt tähän mukaan, koska nämä on ylipäätäänkin mielenhäiriöt asioita, jotka ei kosketa vain jotain ihmisiä. Mm. Että ne ei ole kiinni pankkitilin saldosta eikä ne ole kiinni niin kuin statuksessa tai mistään. Että ne voi koskettaa nimenomaan ketä tahansa, koska tahansa. Niin on. Sä kerroit tuossa aluksi, että loppuviimeksi oli aika helppo saada ihmisiä lähteä tähän mukaan. Mutta jotenkin mä arvaan, että kaikki ei suhtautunut näin positiivisesti. Pitääkö sitä mun arvaus paikkansa? No, yksi ihminen on ollut kirjassa, joka lähti mukaan ja jäi pois. Se on ollut ainoa. Et niin kun, mä oon huomannut sen, että kaikki, jotka lähti tähän mukaan, niin on ollut tosi pitkällä oman psyykensä prosessoinnissa. Ja heidän oli sen takia varmasti helppo puhua. Ja lähtökohta tietenkin itselle oli myös se, että haluaa toimia tosi eettisesti, että ei haluaisikaan sellaista ihmistä, joka ei jollain tavalla niin kuin ole psyykkisesti tarpeeksi vahva kertomaan asioista julkisesti, että myös se niin kuin toimittajana ja tekijänä se vastuu on suuri. Mm. Aleksi, sä kirjoitat tuossa, tai artikkeli, joka koskee sun tarinaa, niin se päättyy siihen, että sä oot saanut myös yhteydenottoja nuorilta, jotka haluaa jakaa kokemuksiaan viittelystä. Mitä sä ajattelet siitä? Ja minkä henkisiä ne on ollut ne yhteydenotot? No ne on siis sellaisia, että siellä on aika paljon just keikkoja keikkamestojen ulkopuolelta jotain. Siellä on pyörinyt jotain jengiä ja ne on sitten vaan nähnyt mut jossain. Ja ne on tullut ihan suoraan siis jotkut teinimimmejä miksei kundeakin. Ne on niinku tullut ihan suoraan vaan niinku kertomaan omaa elämäntarinaansa ja niinku tullut kiittämään siitä, että kiitos, että sä oot tehnyt tuollaista musaa, että mun ei enää tarvi viilellä itteeni. Ja siellä on tullut aika karujakin tarinoita ja ne on siis, monet on sanonut, että ne ei pysty puhumaan vanhemmilleen mä kellasin just sitä, että ei se periaatteessa, että vanhempiakin syytetä ja niitä on tavallaan aika usein niin kuin syytäkin syyttää, mutta että, niin kuin, että ei se aina ole myöskään vanhempien vika, koska siis ei kaikki pysty puhumaan vanhemmilleen ja sekään ei tullut niin kuin ensimmäisenä mieleen, mutta että siellä on paljon tollaista jengiä. Ja se, että jos ne tulee kiittää mua siitä, että ne vaikka voi lopettaa viiltelyn esimerkiksi, kyllä se tuntuu ihan helvetin hienolta. Kyllä mä siis silleen, että oikeasti sanon jotain järkevää aikaa. Varmasti paras kiitos. Ja eikö ollut niin, että sä oot myös sanonut heille, käynyt läpi sun tarinaa, että kuinka lähellä on ollut se, että sun esimerkiksi ura huippumuusikkona olisi ollut? No oon mä joskus antanut vähän niin kuin varoittavaa esimerkkiä silleen, että miten olisi voinut käydä. Ja että minkä takia se ei missään nimessä ole hyvä idea. Mut sitten taas toisaalta en mä voi ketään silleen noin vaan pysäyttääkään. Että ei se vaan ole niin yksinkertaista, mutta siis että... Mutta aina kannattaa yrittää. Nimenomaan. Ja silloin, jos joku saa avun, niin silloin se on ollut yrittämisen arvosta. Kiitos teille molemmille oikein paljon vierailusta. Ja kuten sanottu, niin Error mielenhäiriöitä julkaistaan helmikuun... Monesko päivä? 17. päivä. 17. päivä. Kiitos teille vierailusta. Kiitos ja kiitos kun jaatte tarinoita.